Sanohan se vaimo, kun se tajusi, että mä teen mammuttia, niin sanohan se mulle, että sinut pitäisi rokottaa suuruuden hullutta vastaan. Ja mä en tiedä, oliko ihan tosissaan, kyllä se jonkunlainen virne huulissa oli. Taisi vähän vitsailla kumminkin. Onneksi on kestänyt mä kaikki nämä hullutukset. Hyvä niin, hyvä niin. Mammutin idea lähti siitä, että pelkkiä näitä laattoja ja tämmöisiä maahan tulevia juttuja, pieniä veistoksia, niitä kursseilla tehtiin kaiken maailman kippoja, kuppeja. Kerta kaikkiaan kyllästyn siihen, että siellä on 20 naista ja yksi mies. Ja mä ajattelin, että täytyy tehdä semmoinen isompi veistos, jotta miehetkin pääsis osallistumaan. Ei miehiä kiinnosta joku kukkapurkin teko. Sitten mä tätä viime kesän keväänä mietin ja sitten tuli se mammutti sit siitä mieleen, katselin jotain ohjelmaa, niin siihen puhuttiin, että viimeiset mammutit kuoli joskus 40 000 vuotta sitten, mutta ne oli villamammutteja. Ja ne on aika vaikeita betonista tehdä, koska niissä se karvat roikkuu, pitkät karvat, niitä on tosi vaikea toteuttaa betonilla. Niin sitten mä katsoin yhtä kuvaa siellä, niin siellä luki aromammutti. Se oli suurin mammutti, mikä nyt on elänyt jonkun lehden mukaan yli 1 000 000 vuotta sitten. Ja mä ajattelin, että no, mitä tässä saivarteen tehdään suurin mahdollinen, mitä on elävä ollut maan päällä. Ja niin sitten aloitin niistä jaloista sen homma ja vaimo seurasi sitä työtä. Ei se kysynyt mitä tolppia, mutta tulee 4 kauheita tolppaa siinä. Ja rakenteli ja sitten tuli se mahavuoro ja sitten jo alkoi epäillä, että siitä tulee elefantti. Niin mä vaan nauriskelin, että ei se nyt elefantti, mutta vähän sen tapainen. Ja taas kun se suureni ja suureni, niin se nousi ylöspäin. Siinä on äärettömän yksinkertainen tekniikka, että muutamilla pellin paloilla mä koko homman tein. Ja siinä sitten opi senkin tekniikan, että kun mä ne pellinpalat laitoin siihen, niin mä naulasin tavallisella 4 tuuman rautanauloilla. Ja aina kun se oli betoni kovettunut, niin irrotin vaan sorkkarauhanen naulat ja nostin seuraavaan vaiheeseen. Ja taas valoin 5 senttiä betonia. Että jos joku näkisi, että nuo muotit on 10 pellinpalaa, niin ei varmaan uskoisi. Ja siinä on hirveä etu, koska se naula meni siihen vasaralla ja lähti sorkkarauhalla. Jos mä olisin joutunut roppaamaan joka pellin kiinni, se ei olisi vielä puolivälissäkään. Eli tämä on taas tämä uusi tekniikka, jota olisi kiva näyttää noille ammattirakennusmiehille, kuinka mä lyön terän betonin seinään 5 tuuman naulalla. No sehän on just se kokeilemisen ilo siinä, kun mä tajusin, että se on sitkeämpää kuin tavallinen betoni, vaan valuu. Sillä pitää olla aina täys muotti, mutta tämä on, kuitu tekee sen kumminkin tahmaseksi, sellainen, että se ei valahda niin helposti, niin sillä pystyy niin kuin muotoille sitä käsityötä. Sä voit tehdä minkä muotoisen pinnan ja sitten siihen voi jälkeenpäin lisätä helposti. Siihen tarttuu siihen ruttuseen pintaan ja siihen voi lauluja laittaa, jos epäilee. Että siinä on niin kuin äärettömän helppo rakentaa isokin tuote sillä lailla, että vähän kerralla. Jos sä teet sillä vanhalla betonitekniikalla, sun pitää olla jumalattoman iso muotti, johon sä valaat sen betoni. Se on niin kuin tuommoinen mammutin teko, niin mä halusin nähdä sen muotin, jossa se valetaan kerralla. Onhan mammutissa symboliikkana se, että se on sukupuuttoon kuolleiden eläinten muistomerkki. Sen motiivi on se. Ja nyt tämä palmu, niin tämä on minun naapureideni, syöpään kuolleiden naapureiden muistomerkki. Ja tamperelaiset tietää, että Härmälässä oli 36 rivitaloa. Asukasta kaatoluokan päällä. Asuttiin yli 30 vuotta. Ja kun näin paljon kuoli meidänkin yhtiössä, että 10 perheen yhtiössä on 3 kuollut ja 3 sairastunut, niin se on tilastollinen ihme. Ja minä olen yksi niistä
syöpäsairaasta. Vaimo on toinen ja naapurin rouva on kolmas, joka on elossa. Ja nyt mulla on tämä toisen kerran tämä syöpä, johon menin leikkaukseen tässä heinäkuun aikana. Niin kyllä mulla on motivaatio melkoinen saada tuo muistomerkki tehtyä. Tavoite on tietysti se, että mä saan Tampereen kaupungin tunnustamaan, että he on syypäitä näihin syöpiin, kun ne aikanaan rakenti nämä talot kaatopaikan päälle. Olkoonkin, että lainsäädäntö ei sitä siihen aikaan salli sen peittämisen, mutta onhan rikosoikeudessa aina ollut se käytäntö, että jos sä teet rikoksen ja sä et tiedä, että se on laiton, niin se on kumminkin syyllinen. Se tietämättömyys ei poista syyllisyyttä. Minä olen vanhana lautamiehenä, meinaan tämän tiedän, olen ollut sielläkin. Niin ettei voi selittää, minä en tiennyt lakia. Ja seuraamus on kumminkin näin vakava, että ihmisiä kuolee. Ja mä laskin tilastoista, että meidän kuolleisuus on noin 10-kertainen normaalitilastoon verrattuna. Ja mä en kaupungilta vaadi tässä mitään muuta kuin ainakin hautajaiskulut ja sairaskulut. Ei mitään Amerikan tyylisiä miljoonakorvauksia. Ja lähinnä se, että tunnustetaan se, että on virhe tapahtunut. Siinä ei ketään voida syyllistää yksityistä henkilöä. Ja se onkin hyvä asia. Tämä on vain tämä yhteiskunnan tietämättömyyttä, ja mitä tämä symbolisoi, tämä palma. Me tehdään sellaista, mitä me ei tiedetä, ennen kuin myöhemmin. Tästä siinä on kysymys. Tämä kattuspuistoidea tosiaan lähti sieltä Meksikon reissulta. Mä ihailin niitä puutarhoja, kun ei ollut mitään muuta kuin sepelikenttä ja siellä komeita kaktuksia. Ei missään roskaa, ei rikkakasveja. Niin tällainen viherpeukalona, joka minäkin olen, niin mä ajattelin, että onko ihmisen pakko tehdä loppuelämänsä kitkemistyötä. Ja siitä lähti tämä puistoidea. Ja nyt kun tuossa on kierrelty ja katseltu, niin siellähän on nyt niitä reikäviljelmiä, missä on niksipetoniin jätetty reijät ja rinteeseen jopa. Niin nyt ne valtaa ne hyötykasvit sen reijän täysin, että siihen tuli rikkakasvi. Ja se on minusta yksi tärkeimpiä keksintöjä, kun minä saan vaan nämä ihmiset uskomaan, että se todella toimii.